like that. How could you get us started again? Tule mitään mieleen. Elämä on surullista. Kauhean kankkunen. Perkele, eihän täällä ole ihmisille asuntoja riittävästi, edullisia vuokraa. No, metro on erittäin hidas ja pysäkin välit ovat pitkiä. Yksi syy, minkä takia tänne Helsinkiin ei kannata missään tapauksessa muuttaa, on ihmisten välinpitämättömyys. Mutta toisaalta, että jos haluaa semmoisten ihmisten kanssa olla tekemisen tai teikkaa kenestäkään, niin sitä Helsinki on varmaan hirveän hyvä paikka asua ja olla. Mutta jos haluaa semmoista täydellistä välinpitämättömyyttä niin ympärille, niin sitten tänne vaan tervetuloa. Tää saa olla todella yksin.